Varmaan se on ainakin se, että tosiaan toimii se, mitä tuossa meinasin sanoakin, maakunnan semmoisena jonkinlaisena koko ajan, asioiden koko ajan siellä ja että saa sitä kasattua sitä tietoa sieltä maakunnasta niin kuin tänne päin. Se on varmaan tiedon välittäjänä toimiminen, että se on ehkä se sana, mitä tuossa äsken hain, minkä voisin sitten sanoa.